Mä en tiedä, mitä rakkaus on. Mä tunnen rakkauden. Tunnen rakkauden mun puolisoa kohtaan. Mä tunnen rakkauden mun lapsia kohtaan. Ehkä on mennyt ennen niin vauhdilla eteenpäin eikä osannut pysähtyä tarpeeksi. Mutta tällä hetkellä, kun mun tytär, ei niin, että se sanoo, että se rakastaa mua, kun mä tunnen, että se rakastaa mua, niin eihän mikään tunne maailmassa ole parempi. Moi Pauli. Moi Jukka. Me ollaan, puhuttiin tuossa vähän etukäteen, niin me ollaan jotenkin pyöritty samoissa piireissä silleen lumilautailuskenessä. Niin kuin Mä mietin, mä mietin, missä me ollaan nähty ekan kerran, niin en kyllä osaa sanoa. Mikä on sun kotimäki? Serena. Nykyään Talma. Niin. En osaa Mutta me ollaan ehkä varmaan 30 vuotta pyöritty jotenkin 30 vuotta ainakin. 30 vuotta samoilla jotenkin mestoilla, mutta ei ole koskaan pysähdytty juttelemaan siinä kuin enempää kuin silleen päivittäiset jutut. Niin kiva. Mä oon iloinen, että sä tulit. Joo. Vedettiin pieni rentoutuminen tuohon alkuun, kun toivoit. Ja mä haluaisin sun kanssa, sä oot vetänyt himmeen uramuutoksen silleen, tai urapolun. Sä oot lähtenyt sieltä skeitti-lumilautabisneksestä ja sitten mennyt silleen korporaatioon. Perustanut itse markkinointitoimiston, Sherpan, ihan mieletön firma. Mainosalalla ollut ja mennyt pörssiyhtiöön. Sitten Pihlajalinnassa viestintä- ja markkinointijohtaja ja nyt Aavassa markkinointijohtaja vai? Markkinointi- ja viestintäjohtaja kanssa, joo. Sitten mä alkoin vähän naurattaa tuossa etukäteen, kun mä mietin, että meillä on yhteensä 9 lasta. Mulla on 4 ja sulla on 4 omaa lasta ja sitten vielä puolison lapsi. 5 lasta. Vaikka hänellä on biologinenkin isä tällä 5, niin asuu meillä ja on mulla hänenkin nimi tatuoitu käteen. Että mahtavaa. Koen, että mulla on en mä erottele niitä. Onko kaikkien nimet siellä? Kaikkien nimet on siellä ja ei hieno. Kaikilta on myös piirustukset siellä, paitsi yhdeltä puuttuu vielä, mutta se on tulossa. Ai, 1 tatuointi ainakin tulee vielä. Ai mahtavaa. Mitä on toisessa kädessä? Onko se sitten jotain muuta? Siellä on jotain muuta, joo. No joo. Sä oot vetänyt tämän, niin kuin somesta seuraa sun jonkun verran, sulla on aika vahva tällainen itse tutkiskelu, itsensä kehitysmoodi ymmärtääkseni ollut päällä. Tästä olisi mun mielestä kiva puhua. Niin joo, siitä. Tai mä en oikein osaa sanoa ehkä, että se on moodi, vaan elämäntapa. Joo. Sitten tästä urasta mä voisin vähän, kun on markkinointiguru täällä, niin mä voisin vähän markkinoinnista kysyä, vähän lautailusta jutella ehkä. Ja mä haluaisin kanssa jutella. Mä kysyin sulta, että mistä sä haluat jutella, niin sä sanoit aika vahvasti jotain elämän tehtävästä ja merkityksestä ja missiosta ja tällaista. Tässä meillä on jo niin kuin vajaaksi tunniksi, niin meillä on aika paljon aiheita. Katsotaan, mihin päästään. Katsotaan. Mä huomasin sun en tiedä oliko se edelleen postaus somessa, mutta puhuit, että kuin fiiliksissä sä olit lumilautailusta. Ja sen on tietenkin mullekin mieluinen aihe, ei hirveästi tässä podissa puhuttu lautailusta, mutta kun molemmilla on se lautailutaustaa, niin se oli hauskaa, kun sä olit ihan jotenkin silleen pikkulapsen innokkaana, olit naureskellut yksin hississä, kun sä olit mennyt Talmas ylös ja kattonut ja kannustanut porukkaa, mitä lumilautailu sulle merkitsee ja skeittaus. Hyvä, että sä otit kiinni just tohon siinä postauksessa, koska siis mä huomasin sen, ei ollut viimeksi, vaan jo muutama kerta sitten, että niin kun joku teki jonkun hienon tempun ja mä menen just hississä, niin mä oon silleen niin kuin oikein syvältä kuplien innoissani sen toisen puolesta, että vau, vitsi miten meni hienosti, tai vitsi miten ei se tarvitse edes olla vaikea temppu, vaan veti jotenkin tyylillä tai jotenkin, niin aivan jotenkin, että jos semmoinen läsnäolo on yksi niin kuin tavoitelluimmista asioista elämässä, niin siinä hetkessä kyllä oli niin lumilautailussa läsnä kuin voi olla, että mä olin niin kuin senkin tempussa ikään kuin mukana, että mä niin kuin tunsin ehkä mitä hän tuntee siinä tai muuta, niin joo, mä oon ollut tosi innoissani, että mä oon löytänyt se uudestaan, että
toisin kuin sinä, niin mä en ole ikinä ollut niin hyvä kuin mitä sä oot ollut, mutta laskenut silloin samoihin aikoihin tosi paljon ja ollut tietenkin paljon parempi silloin kuin mitä mä oon tänä päivänä. Ja sitten se vähän katosi tuossa, tai niinku silloin mitä sitten tulee 25-30-vuotiaaksi ja sitten tulee elämässä kaiken näköistä muuta ja sitten ei tule samalla lailla laskettua. Ja sitten kun menee mäkeen ja huomaa, että ei osaakaan niitä samoja asioita kuin on aikaisemmin osannut tai ei uskalla mennä samoista hyppyreistä kuin on aikaisemmin mennyt, niin sitten se motivaatio niinku hetkellisesti laski. Että eihän tässä ole mitään järkeä niinku mennä tänne eikä osata sitä, mitä tänne on tullut tekemään. Ja sitten mä löysin sen ikään kuin uudestaan pienemmistä hyppyreistä ja niin kuin vaatimattomammista tavoitteista. Sitten kun olikin niin kuin käynyt tavallaan pohjalla ja sitten lähti sieltä rakentamaan, sitten oli silleen, että hei, tää onkin ihan siistiä. Ja viime talvena mulla tuli sellainen, mä täytän nyt 46 tänä vuonna, että viime 45, niin silloin mä tajusin, että hetkonen, että tässä ei mennäkään enää koko ajan alaspäin, että nyt on lähtenyt ehkä taas niin kuin pieni nousu ylöspäin ja voi kehittyä tässä hommassa. Ja sitten niin kuin lähti into ja poika aloitti Helsingin lumilautailijoissa ja se käy nyt 2-3 kertaa viikossa Talmassa. Että sitten kun sitä pitää roudaa sinne kuitenkin, niin sitten menee itsekin mäkeen ja toistojen määrä kuitenkin vaikuttaa siihen tekemiseen. Minkä ikäisen kundikaan? 12. Okei. Vedätte sitä samoja hyndiä vai onko se... Vedetään samoin hyndiin ja ollaan silleen niin kuin, meinasin sanoa, että mä uskallan hypätä vielä vähän isommista hyppyreistä kuin se ja se olisi teknisempi kuin minä, mutta lumilautailussa, skeittauksessa on vielä enemmän se, että voi olla 2 vaikka ammattilaista, joista toinen ei osaa puoliikaa toisen tempuista, toinen ei osaa puoliikaa toisen, että on niin kuin tosi vaikea määritellä, kumpi niistä on niin kuin parempi. Lumilautailussa on vähän eri asia, koska lumilautailussa se niin kuin bag of tricks ei ole ihan niin laaja kuin skeittauksessa. Mutta että on asioita, enemmän alkaa olla asioita, mitä se osaa, mitä mä en osaa. Mutta on myös vielä asioita, mitä mä osaan, mitä se ei osaa. Niin kyllä se tuntuu hyvältä. Ja sanoit läsnäolosta. Niin mutta ei ole kauaa muuten. Niin, kyllä ne varmaan taitaa mennä skidit aika nopeasti kehittyä. Sä puhuit läsnäolosta, niin kerrot sä vielä siitä, miten se sun kokemuksessa liittyy siihen lautailuun? Läsnäolon kokemus? Niin. Nuorempana mä en kuunnellut niin kuin musiikkia silloin, kun olin mäessä. Ja sitten jossain vaiheessa se tuli vähän niin kuin muotia, että jengillä oli kuulokkeet. Silloinhan ei ollut kypäröitä, niin silloin pystyi olemaan isot kuulokkeet päässä. Niin tää tuli mulle ihan vasta niin kuin pari vuotta sitten, että mä oon ruvennut kuuntelemaan musiikkia. Mä oon huonoa seuraa mäessä, kun mä en kuule ikinä mitään, mitä kukaan puhuu silloin, kun mä kuuntelen täysin musiikkia. Mutta sen musiikin kautta mä oon päässyt kyllä semmoiseen ihan omaan kuplaan. Ja sitten mä pidän tosi usein huppua päässä ja lasit päässä ja joku, niin kuin, että musta ei näy mitään. Ja mä niin kuin hengitän sisäänpäin ja oon siellä mun omassa kuplassa ja zonessa. Ja siinä niin kuin, silloin se tuntuu kyllä parhaalta, että se on niin kuin vaan mulle se. Ja sitten kun tavallaanhan Talmassa varsinkin on tosi siisti laskea myös silleen, että ikään kuin sua joku kuvaisi koko ajan, koska muut menee siinä hississä ja näkee kaikki sun temput, niin periaatteessa siinä on vähän sellainen, että mä teen tätä vähän myös muille ja että näkiköhän ne nyt mitä mä tein, että tää tuntui itsestä hyvältä, mutta sitten taas toisaalta verrattuna niihin parhaimpiin mä en ole niin hyvä laskea, että ei musta kukaan saa niinku sellaista iloa, että kyllä sitten on niinku enemmän itselle, että nyt tuntui hyvältä ja nyt meni hyvin ja näin. Niin. Joo, mä tunnistan sen. Siinä on vähän framilla koko ajan Talmassa, kun laskee. Se on ihan kivaa munkin mielestä. Niin. Et ja ehkä siinä on niinku, jos ei siellä olisi kukaan, niin mä en tiedä yrittäisikö sitä ihan niinku yhtä paljon. Et varsinkin vielä, jos siellä alahyppyrillä varsinkin siellä on usein joku kuvaamassa, niin kun siinä on joku kuvaamassa, niin vaikka sä tiedät, että se ei kuvaa, että se odottaa sitä sen kaveria, jota se on kuvaamassa, mutta sä tiedät, että se katsoo tarkasti myös sun hypyn, niin kyllähän siinä tulee vähän sellainen, että tehdään nyt vielä vähän paremmin tässä. On, todellakin. Ja ehkä just itsellä kanssa lautailu, jos otit tuon läsnäolon tuohon, niin ehkä nykyään haen sitä jollain on hakenut jostain vähän henkisistä kuvioista ja muuta, mutta sitä samaa. Mutta se, mikä lautailussa on mun mielestä kaikkein siistintä, just toi leikkiminen, se jotenkin se oma maailma, kun pistää lasit päähän, niin menee johonkin omaan maailmaan. Ja sit se jotenkin se sellainen leikkiminen, mitä ehkä tälleen
suurperheellisinä niin ei välttämättä itse, no lastenkaan toki, mutta sitä ei ole mun mielestä koskaan liikaa, luovuus. Ja sitten se, että jotenkin on niin silleen läsnä siinä ympäristössä ja omassa kehossa, että sellaiseen, että kun tekee vähän vaarallisia juttuja, niin kyllä kaikki niin kuin arkijutut ja ehkä mikä ekstremijutus ainakin itse on houkutellutkin ja kiehtonut, että kaikki sellainen ulkoiset tekijät poistuu ja sitä vaan imeytyy tähän näin. Joo, ja sitten mä en ole ehkä osannut nuorempana, en mä ajatellut noin, enkä mä silleen ajattelin mä silleen, että mä olin nyt tässä omassa jutussa, mutta kun niin oli kaikki kaverit, niin. Siksi mekin tunnetaan toisemme, kun se piiri on aika pieni silleen, että ne lautailijat kaikki tuntee toisensa. Ja sitten kun se kuuluu siihen, niin ehkä ei myöskään osaa niinku arvostaa sitä kunnolla, mutta sitten hakenut sitä muualta itsekin niinku henkisistä asioista ja meditaatioista ja muista. Ja nyt osaa niinku tavallaan tuoda sen sinne laskemiseen ja nauttia siitä ja tajuta, että hei, tämäkin on niinku yksi tapa meditoida, olla täällä ja tehdä näitä. Ja sitten toinen on kyllä toi niinku kaatuminen. Ja siinäkin ehkä skeittauksessa vielä voimakkaammin siinäkin kuin lumilautailussa, koska jos sä menet skeittaamaan, niin sä et voi, tai ainakaan mä en voi tehdä oikeastaan mitään kaatumatta. Tai että jos haluaa vähänkään haastaa itseään, niin on pakko kaatua, koska ne ei mene ikinä ekalla. Lumilautailussa voi niin kuin vähän tehdä ehkä vähän vaatimattomampia temppuja ja sitä kautta olla kaatumatta. Mutta jos siinäkin vetää reilejä tai muuta, niin on valmistauduttava kaatumaan. Niin siitäkin mä oon ollut tosi innoissani, että jossain vaiheessa niin kuin pelkäs kaatumista, kyllä mä vieläkin pelkään kaatumista niin kuin, ja paljon enemmän kuin joskus 20 vuotta sitten, kankeampi jotenkin muutenkin, mutta mä oon kaatunut viime aikoina enemmän kuin koskaan, tai moneen vuoteen, niin sekin tuntuu hyvältä, että se ehkä sä oot hyvä shapeissa, se ei satu sua samalla lailla kuin mä oon aloittanut skedeyksen pari kertaa nyt niin kuin uudestaan, kun mulla oli sillä pitkää polvipaskalla, mä pystyn skeittaamaan. Sitten mä aina innostun ja sitten mä vedän ne ekat pannut. Lumilautailussa on vähän armollisempaa, mutta skeittauksessa mä oon vetänyt just sit parit pannut, niin mulla on kyllä se into aina hyytynyt siihen sitten uudestaan aloittaminen. Hyvässä kunnossa joo, kyllä mä niinku asetin tavoitteen nostaa 100 kiloa penkistä, kun silloin junnumpana kaverit nosti ja mä en ikinä nostanut, mä asetin sen tavoitteeksi. Ei sillä, että sillä olisi mitään merkitystä, mitä kukaan ikinä nostaa penkistä, vaan mä ajattelin vaan, että tämä on tavoite, minkä voi asettaa. Ja mä oon niin kuin silleen ihan hyvässä fyysisessä kunnossa. Ja kyllä se myös tuo sinne niin kuin laskemiseen, että ehkä semmoista itsevarmuutta jollain tapaa, että mä en mene heti rikki. Tai semmoinen olo mulla on, että mä menen vähemmän helposti rikki kuin muutama vuosi sitten, jos mä kaadun. Mutta sitten just kun vertaa siihen 11-12-vuotiaaseen, niin ne on jotenkin niin paljon joustavampia tai sellaisia, että eihän sitä nyt silleen hyvä. Että kyllä jos sieltä niin kuin väärin tulee alas, niin kyllä sitten sairaalan kautta varmaan mentäisiin kotiin. Sulla on hyvät connectionit sairaalaan ainakin. niin, kyllä. Kun sä oot perustanut Sherpan muiden tyyppien kanssa, mutta yksi perustajista, niin mitä sä koet, että lautailu ja skeittauskulttuuri ja elämä niin on vaikuttanut sun tuohon työelämään ja firmojen perustamiseen ja markkinointiin, viestintään? Niin. Tavallaanhan sitä on mahdoton sanoa, koska mä en ole elänyt elämää, missä sitä ei ole ollut kaikkeen. Mutta kyllä pari semmoista konkreettista asiaa. Toinen on ainakin se, mitä mä sanoin siitä kaatumisesta äsken skeittauksessa, että niin kuin, mitään ei voi oppia, jos ei ole valmis tekemään virheitä ja kaatumaan ja oppimaan niistä. Että kyllä sellainen niin kuin suhtautuminen kehitykseen virheiden ja epäonnistumisten kautta on niin kuin tosi luontevaa. Ja sitten toinen, siis koko Sherpan perustaminen, niin meitä oli 6 perustajaa siinä ja kaikilla on tämmöinen lökäpöksytausta, että Tapu, joka oli yksi meistä perustajistaan, lumilautailun Suomen mestari vuodelta 1991, silloin kun ei ole itse edes vielä laskenut, tai on just niihin aikoihin aloittanut. Ja sitten siellä on ikämiesten skeittauksen Suomen mestaria ja Heppu, joka on Kiinan mestari lumilautailussa. Niin, tällaista porukkaa. Ja sitten me vähän niin kuin hävettiinkin sitä tietyllä tapaa. Tai oltiin silleen, että me ollaan ne pipopäät kellarissa, että ei kukaan ota meitä vakavasti, kun asiakkaat oli sitten puvut päällä jossain palavereissa ja meillä housut roikku. Ei ehkä enää siinä vaiheessa niin paljon, mutta
sitten mä luin joskus paljon myöhemmin jonkun toimittajan, joka kirjoitti, siis se teki jotain juttua riippuliidosta tyyliin Kuubaan ja se oli Red Bullin sponssaama ja sitten se mietti, että miksi tässä on tämmöinen, niin miten tähän on saatu rakennettua tämmöinen joku haippi. Ja sitten se lähti niin kuin tutkimaan sitä Red Bullin syntyjuuria ja löysi itsensä Huntington Beachiltä ja skeittikulttuurista ja siitä. Ja silloin mä tajusin, että tämän takia me 6 aikanaan perustettiin Sherpa ja sen takia, vaikka me oltiin monesta asiasta eri mieltä, niin semmoista niin kuin perimmäisestä brändin rakennuksesta me ei oltu eri mieltä, koska skeittaukseen lumilautailun on aina kuulunut niin kuin se alhaalta ylöspäin brändin rakennus, että sun on ihan turha ostaa mitään lehtimainoksia tai tehdä mitään sellaista, jos et sä niin kuin rakenna sitä perustaa kuntoon, että sulla on oikeanlaiset grafiikat, oikeanlainen tiimi, oikeanlainen se brändi ja sitä kautta sä voit kasvattaa sitä, niin kyllä se oli semmoinen, mikä meitä kyllä yhdisti voimakkaasti. Ja sopiiko se myös tonne silleen korporaatiokulttuuriin kanssa? Sopii, niin kuin mun mielestä, siis pohjimmiltaan mä ajattelen brändeistä samalla lailla kuin, siis mä en vertaa brändiä ihmisiin tai ihmisyyttä brändeihin enkä näin, mutta siis sä oot tosi paljon parempi Jukka kuin mitä mä voisin olla sinä koskaan, että ne asiat, missä sä oot hyvä tai missä sä oot erilainen, erikoinen kuin muut ihmiset, jotka niin sä pystyt tuomaan sun kavereille jotain, mitä kukaan muu ei voi tuoda. Ja mä en ikinä voi tuoda niitä asioita yhtä hyvin kuin sinä, mutta sä et voi tuoda niitä asioita yhtä hyvin kuin minä. Että jokainen meidän pitäisi löytää, että missä me ollaan erilaisia, mikä se meidän vahvuus on ja rakentaa sen päälle, koska vain se on se, mitä meillä on tarjota ihmisille maailmassa. Niin samalla lailla mä ajattelen brändeistä, että mikään brändi tai mikään yritys, mikään firma ei ole samanlainen kuin mikään muu. Ja niiden pitäisi löytää se, että mikä tekee meistä meidät ja yrittää kasvattaa sitä ja kertoa siitä ja rakentaa siitä ulospäin. Ja sehän siellä skeitti-lumilautamerkeissä on ihan sama asia, että siellä on eri tiimit, siellä on eri designit, siellä on eri kaikki ja sen päälle, sen niin kuin totuuskoren päälle, kun lähtee vaan rakentamaan lisää kerroksia ja tekemään siitä kuuluisammaksi, niin sitä kautta siitä tulee hyvä. Ja että sä oot vienyt noin samat opit sitten tonne maailmaan. Joo, kyllä mä niin kuin elän niiden kanssa tavallaan päivittäin. Ja mikä sun, kuitenkin Kuka sä olet podcasti, niin sanoit tuosta, että mitkä ne on omat vahvuudet, erilaisuudet, ja mikä se Paulin vahvuus ja erilaisuus on, mitä sä voit sun frendeille ja työnantajalle ja maailmalle tarjota, niin mitkä ne on ne sun sellaiset spesiaalit, mikä on Pauli? No tietyllä tapaa mä luulen, että toi on ehkä meidän kaikkien, mietitään kunnes kuolemme, että ketä me oikein ollaan ja mitä meillä on tarjota ja miksi me ollaan täällä. Mutta ehkä enemmän mitä mä haluaisin olla. No mä ainakin koen olevani niin kuin äärimmäisen utelias. Mä en tiedä miksi, mutta mä oon syntynyt jotenkin sellaiseen, että jos Asterix joi sitä jotain ihmelientä ja sitten se on niin kuin vahva loppu elämäkseen, niin mä oon kyllä syntynyt semmoiseen uteliaisuus- ja onnellisuus saaviin siis siinä mielessä, että vaikka olisi mitä, niin mä herään kuitenkin joka aamu lähtökohtaisesti ajatellen, että mitähän tänään tapahtuu, eikä sillä jotain negatiivista, vaan vaikka todennäköisyys sillä, että tänään tapahtuisi mitään hirveän ihmeellistä positiivista, ei ehkä ole hirveän suuri, mutta aina voi tapahtua. Aina on mahdollista, että nyt kun avaa ton oven, niin siellä onkin jotain. Ja niin mä niin kuin olen oikeastaan aina elämää ajatellut. Että mä muistan jo pienempänä koulussa, että jos ei varsinaisesti kiinnostanut mennä kouluun, niin silti mulla oli aina niin kuin tietyllä tapaa into mennä kouluun, koska siellä saattoi jonkun kaveri sanoa jotain tai tavata. Meidän luokalle tulee sattumalta joku uusi tyyppi ehkä tänään ja mä tutustuin jokin uuteen ihmiseen. Niin aina on jotain kiinnostavaa. Sitä mä oon ainakin. Ja sitten semmoinen tietynlainen elämänmissio, minkä mä oon ehkä itse tässä rakentanut itselleni, on, että me kaikki ihmiset langetaan vahvistusharhaan, että me rakennetaan itsellemme tarina siitä, millainen maailma on,
millaisia me ollaan. Ja sitten me haetaan vahvistusta sille tarinalle ja sitten jos on jotain vastakkaista, niin me ikään kuin sivuutetaan se. Niin mä pyrin sivuuttamaan sitä vastakkaista mahdollisimman vähän ja olemaan niin kuin avoin kaiken. Eihän mä siinä onnistu, tietenkään ei kukaan meistä onnistu siinä täydellisesti, mutta yrittää olla jumittumatta siihen tarinaan, mikä on, ja pitää itsensä mahdollisimman avarana sille, että jos se tarina onkin ehkä joku ihan muu. Ja sen takia mä en osaa vastata tai tuohon kysymykseen ikinä, koska se Pauli, joka on 10 vuoden päästä, voi olla ihan eri Pauli kuin tämä tänään. Niin sehän voi muuttua, että ketä me ollaan. Niin. Et jos on nyt se mikä se sun vahvistusharha on ja mikä on se niin vastakohta, niin jos sä niin mietit tätä hetkeä. Ja ihan sairaan kiinnostavaa, mä koen samankaltaisuutta, sitä uteliaisuutta ja kiinnostusta maailmasta, niin ehkä jos se mikä se sun kiinnostuksen kohde on tällä hetkellä. Niin. Pitää vielä sanoa, kun sanoit, sanottiin, että se voi olla erilainen 10 vuoden päästä, niin sä haastattelit Miroa täällä. Jompikumpi, ehkä Miro sanoi, että on semmoinen aikakoukku niin kuin olla tässä. Niin se oli mullekin ehkä yksi kiinnostavimmista asioista tulla. Sen lisäksi, että oli kiva jutella, tai on kiva jutella sun kanssa, niin samalla mua kiinnostaa ja samalla mua hävettää se jo valmiiksi tämä aikakoukku, mikä me nyt tähän jätetään, koska mulla on aina semmoinen olo, että jos mä kuulisin mun podcast-haastattelun 5 vuotta sitten, niin mua hävettäisi ihan älyttömästi, että mitä toi tyyppi on ajatellut ja mitä se on siellä puhunut, kun mä koen, että tässä mennään eteenpäin. Mutta on kiinnostavaa jättää tämä aikakoukku nyt tähän. Mutta mitä sä kysyitkään? Mä kysyin sitä, että mikä se sun todellisuusharha on tällä hetkellä ja mikä olisi vastakohta, jos osaatko sä sanoa jonkun konkreettisen jutun? No ehkä se isoin niin kuin tai se, minkä kanssa mä eniten ehkä työskentelen just nyt. Että mä vois sanoa, että mä tuun jotenkin erityisen epähenkisestä perheestä tai taustasta, mutta mä oon käynyt saksalaisen koulun ja on Haukila, en tiedä onko silläkään mitään merkitystä, mistä mä oon kotoisin, mutta siis ehkä se on sillä koululla vähän. Saksalainen koulu on aika semmoinen jämpti ja semmoinen näin, ja sit mä oon niin kuin tiede, vahvistettu tiede, fysiikan lait, matematiikkaan niin kuin ollut aina semmoinen ohjaava tekijä, että jos ei siitä ole kirjoitettu väitöskirjaa, niin sit se ei ole niin. Ja sitten toinen puoli on sitten niin kuin tämmöinen henkisempi tieto, mitä on tietoisuus, onko kollektiivista tietoisuutta, miten se kollektiivinen tietoisuus heijastuu musta, niin näiden semmoisessa risteyskohdassa ihan tietoisesti elän tällä hetkellä ja kuuntelen ja tutkin, että mä kuuntelen älyttömästi podcasteja ja mä hakeudun tosi paljon sellaisiin niin kuin ikään kuin tämä on todistetusti yksi maailman johtavista kemisteistä, matemaatikoista, fyysikoista, biologeista. Ja se on jännä, ja sitten toinen on se, että tämä on joku mystikko ja joku henkinen, mikä ikinä mestari. Ja loppujen lopuksi ne mun mielestä aina tulee vähän niin kuin samaan kohtaan, että se paraskin matemaatikko tai fyysikko, sit kun tullaan sinne alkuteorian alkulähteille, että mistä se nyt ihan oikeasti onkin, ja ymmärretään, onko teoriaa kaikesta, ymmärretäänkö me, mistä tämä kaikki on, niin sitten tulee, no ei me tiedetä. Ja sitten se joku mystikko, niin se tulee samaan, että ei nyt sitten ihan lopulta tiedetä, ja se on mun mielestä niin kuin tosi kiehtovaa ja kiinnostavaa, että miksi me täällä ollaan ja mitä me täällä tehdään. Miten jos tässä on niin kuin ääripäät, että on tavallaan se matemaattinen tiedemaailma ja täällä on joku mystikko, mysteerimaailma, niin missä se sun jana kohta on nyt, missä sä oot? Vaihtelee. Mä oon superkiinnostunut molemmin. Ja siis mun mielestä ne molemmat tulee siinä niin kuin samaan kohtaan, että ajatellaan nyt vaikka, että mennään puhtaasti sinne tieteeseen, tietoon, todistettuun tietoon, niin siellä mä tuun siihen, että mikä on elämän tarkoitus, niin
että jos me ollaan vaan nämä biologiset eliöt, jotka nyt on täällä no nyt me ollaan onnistuttu olemaan jo yli 40 vuotta täällä, mutta katsotaan vielä kauan ollaan, niin tässä universumin tai maailmanhistorian vuosissa se on niin kuin täysin mitätön pikkupyrähdys. Ja mikään ei erota meitä tuosta kasvista tai jostain apinasta ja meidän niin kuin merkityksellisyyttä täällä. Ja millä on niin kuin silleen mitään merkitystä. Mutta jos jokin merkitys on, niin kuin tavallaan, että otetaan nyt vaikka tuo kukka, tuo itse asiassa hyvä kukka siihen, kun se lähtee kasvamaan tolleen pöytää pitkin ja näin, niin siihen, tai otetaan sellainen köynnös, joka kasvaa jo, että siinä tulee vastaan ikkunalauta, niin sitten se köynnös tekee ikään kuin laskelman, että pysähdyks mä tähän vai lähdeks mä nyt tästä, että se katsoo aina mikä on mahdollista ja sitten se lähtee toteuttamaan sitä mikä on mahdollista. Ja sama sen ajatuksen mukaan me ihmiset, niin silloin se meidän tehtävä on yrittää testata mikä on mahdollista. Ja sitten taas jos mennään sinne henkiselle puolelle ja me ajatellaan, että ehkä se henkinen teoria, mikä mua houkuttelee, että mä en ole kristinusko tai mikään tämmöinen uskonto ei ole niin kuin houkuttele mua tällä hetkellä, mutta mua houkuttelee ajatus siitä yhteisestä kollektiivisesta tietoisuudesta, että Jukka ja Pauli on pohjimmiltaan saman kollektiivisen tietoisuuden yksiä portteja tähän universumiin. Ja jos se on näin, niin mikä sen Jukan tai Paulin tehtävä on, niin se on tutkia, mikä Paulina on mahdollista tai mikä Jukkana on mahdollista, jolloin molemmistahan me tullaan ihan samaan lopputulemaan. Se lopputulema tämän mun lyhyen pyrähdyksen aikana on selvittää, kuka mä olen ja mikä on mulle mahdollista. Tosi kiinnostavaa. Mä ehkä itse lisäisin tuohon, että se kasvu ja se, mikä on mahdollista, niin mä olin lautailija ainakin aina sellainen, että varmaan olisi voinut olla joskus toimivampi strategia kehittää niitä vahvuuksia ja sitä, mutta mä olin jotenkin aina se, koin vetosi, että jos mulla on joku heikko osa-alue, niin mä kehitän niitä niin kuin enemmän. Ja ehkä sama niin kuin ihmisyydessä, että mä ymmärrän sen, niin kuin mikä on mahdollista, mutta myös se, että niitä omia varjoisia puolia, niitä omia heikkouksia, tiedostamattomuutta, niin sen niin kuin tietoiseksi tuominen on tosi itselle merkityksellistä kanssa. Et se ei ehkä niin kuin, ei tule ehkä samalla lailla silleen hohdokkaaksi, kun kehittää vahvuuksia, mutta sitten kun ymmärtää omia heikkoja ja jotenkin niissä myös nöyrtää tai pitää nöyrempänä ja vähemmän tulee varjoisaksi. Ehkä ei enemmän loistavaksi, mutta vähemmän varjoisaksi ihminen ja se on myös mulle tosi kiinnostavaa. Meet sä tietoisesti kohti varjoja? Meen ja tässä terapeuttisessa prosessissa varsinkin niin niitä tavallaan tiedostamattomia omia käytösmalleja ja myös niitä. Mä oon nyt tosi vahvasti ollut tunneprosesseissa kanssa. Mä oon aika tunneherkkä kundi ollut aina, mutta nyt on jotenkin silleen löytynyt sellainen tunneyhteys, kun meillä oli viime terapiajakso, kun opiskelin terapeutiksi 4 vuotta ja kohta valmistuin, niin meillä oli skeematerapia, oli viime jaksossa niin kuin tunnelukko ja näin. Meillä oli integratiivinen terapiakoulutus, missä monia eri terapiasuuntauksia opiskellaan. Niin viimeksi tuli tosi vahva se sellainen, kun siinä skeematerapiassa on se sisäinen lapsi, sitten tiivistettynä niin kuin vastuullinen aikuinen, kriittinen vanhempi tämä. Ja että ne tunteet on siellä lapsessa nimenomaan. Niin jotenkin se oli tosi helpottavaa ensinnäkin eksternalisoida ne tunteet sinne lapseen itsestä, koska on niinku ruuhkavuodet takana ja ollut kipeänä, ollut vähän vaikeat välillä. Niin sitten jotenkin niinku ruuhkavuosien aikana ei niitä ole kerennyt oikein tunteen niitä tunteita, mitä siinä on, vaan että on pahtanut menemään ja koittanut selviytyä. Ja musta tuntuu, että on jäänyt joku sellainen tunnepakki vähän käsittelemättä, joka välillä nousee vähän ahdistuksena tai muuta, niin nyt niiden jotenkin, että se on itse vaikea sitä kokea, mutta kun mä oon antanut sen mun sisäisen lapsen nyt tunteen niitä tunteita paremmin, niin mä oon niin kuin pitkästä aikaa päässyt tosi niin vahvasti niihin tunteisiin mukaan. Ja siellä on vähän sellainen möykky käsittelemättömiä tunteita. Ja se prosessi on vielä kesken, mutta mä koen, että
siihen on tullut tosi paljon niin kuin alkanut tulla kirkkautta, kun mä oon sitä jotain tunnemöykkyä alkanut vapauttaa. Yksin vai terapeutin Mä oon kanssa? tehnyt sitä nyt ihan yksin. Mä oon aikaisemmin käynyt terapiassa kanssa, mutta nyt tää vielä aukesi jotenkin eri lailla. Terapiassa mä oon saanut paljon ja nyt tää niin kuin, jotenkin se prosessi jatkuu. Niin. Mulle ehkä, tai ei ehkä, vaan varmuudella meditaatio on ollut sellainen, että ikään kuin olisi niin kuin 2D-kuva ja sitten onkin tullut se 3D siihen mukaan. Et jotenkin koen olevani niin jotenkin hyvistä perheoloista ja sellainen ruusuinen lapsuus, että mä oon mun mielestä niin alkanut aktiivisesti jotenkin ajattelee ehkä vasta 25-vuotiaana, että sitä ennen on menty aika autopilotilla nautinnosta toiseen. Ja sitten on ruvennut myöhemmin niin vähän enemmän miettimään, lukemaan älyttömästi ja niin kuin silleen tutkiskelemaan, mutta mä en koskaan oikein pysähtynyt. En mä kokenut, että mä en pysähtynyt, mutta nyt jälkikäteen voi sanoa, että mä en koskaan pysähtynyt. Enkä mä ole ehkä hirveän hyvä pysähtymään vieläkään, mutta nyt mä oon, en tiedä, muutaman vuoden aika tosi säännöllisesti meditoinut. Ei ne välttämättä ole 5 minuuttia pidempiä hetkiä, mutta ne on 5-20 minuuttia vaikka. Niin se, että se mistä me puhuttiin tuossa lumilautailusta, menee siihen niin kuin omaan zoneen, niin se, että tietoisesti yrittää mennä ilman sitä lumilautailua siihen omaan zoneen ja vaan pysähtyä sen äärelle ja antaa ikään kuin niiden johtojen asettua paikalleen täällä, niin kyllä se on tuonut niin kuin, että mä en tietoisesti ehkä hae siinä, kun mä en hae meditaatiohetkessä tietoisesti mitään, mä haen niin kuin tietoisesti nimenomaan ei mitään, mutta se ei minkään hakeminen tuo sen yhteyden, mitä mä rakennan itteeni ja pyrin ymmärtämään itteeni paremmin. Että sä vähän niin kuin boottaisi jonkun tietokoneen. Niin, se on tosi paljon niin kuin boottaisi tietokoneen. Ja kun sä pysähdyt ja et hae mitään, niin mihin sä pysähdyt? Mä yleensä aloitan sen jollain tämmöisellä ohjatulla meditaatiolla, eli mä en ole hirveän hyvä siinä, että mä pystyisin vain itse pysäyttämään ja pysähtymään. Tai sitten se on musiikilla, mutta ehkä puolet ajasta sen 5 tai 10 minuutin ohjatun jälkeen mä jään siihen tilaan ja sitten mä pystyn laittamaan sen ohjauksen tai musiikin pois ja olla siellä ei missään itsekseni. Ja kun sä pysähdyt, sä laskee kierrokset, näin sä teet kovaa uraa, sulla on iso perhe, sulla on varmaan aika paljon asioita, jotka nostattaa kierroksia, koska ainakin itsellä on välillä kierrokset aika korkealla ja sitten jotenkin ne pitää saada rauhoituttua. Jokaisella on varmaan oma tapa siihen, on se sitten mustikoiden poimiminen tai meditaatio tai pyöräily tai urheilu. Mä tuohon kun sanoit, että on se joku oma tapa, pyöräily, mustikoiden poimiminen tai muuta. Mä ajattelin ennen aina noin. Mä oon lenkkeillyt koko elämäni. Ja mä silloin joskus, kun ihmiset puhuu meditaatiosta ja mä en ollut tehnyt sitä, niin sitten mä ajattelin, että hei, kun mä menen 15 kilsan lenkille, että sehän on meditoimista. Samaa mieltä ja eri mieltä, koska mulla ainakin, ja siis jokaisella voi olla oma kokemus tästä, mutta mun kokemus on se, että kun mä menen lenkille tai kun mä oon sieltä zonessa lumilautailussa tai muuta, niin mä oon täysin siinä. Ja siinä lenkkeilyssä se ehkä on sitä, että varsinkin kun juoksee pitkää lenkkiä, niin on niin kuin aivan loppu ja sitten vaan jatkaa juoksemista ja on niin kuin sen tunteen kanssa. Mutta toi meditaatio on mulle ainakin hyvin erilaista, koska siinä mä niin kuin tietoisesti pyrin olemaan ei missään. Että mä en ole siellä lenkkipolulla tai sen mä en ole missään. Mä oon, ehkä paras kuvaus, minkä mä osaan sit sanoa, on se, että kun sut heitettäisiin tonne tähtien keskelle niin, että näkisit mahdollisimman vähän tähtiä ja mahdollisimman paljon vaan sitä ei mitään, niin sinne mä
pyrin meditaatiossani menemään. Joku uteliaisuus. Itelle se on ehkä, että mä aika harvoin pysähdyn meditoimaan nykyään, ennen ehkä enemmän, mutta se on se jotenkin se meditatiivinen tila, joku sellainen rukous, meditatiivinen tila, joka voi tapahtua silleen, että on se sitten tiskikonetta täyttämällä tai muuta. Se on joku sellainen tiedostavuuden nouseminen, mikä on se sille itselle ehkä maailman tärkeä juttu. Silti sen ohittaa vähän turha usein, mutta se jotenkin se sellaisesta arkiminästä johonkin korkeampaan tietoisuuteen niin kuin huomion laittaminen ja samalla olla siinä arkiminässä, että se on se sellainen itselle sellainen ideaali tila ja että se meditaatio vahvistaa sitä yhteyttä. Että jos elämässä on ehkä omasta mielestä kuitenkin kyse yhteydestä itseen, yhteydestä muihin ja yhteydestä johonkin korkeampaan voimaan ja mikä sekin kenellekin on, niin sen vahvistaminen, sen yhteyden itseen ja yhteyden korkeampaan voimaan ja kun se yhteys on itseen ja tunnistan omia heikkouksia ja vahvuuksia ja tiedän mikä olen, mikä haluaisin olla ja olen enemmän se mikä mä olen, niin mun on helpompi luoda yhteyksiä toisiin ihmisiin. Ja se on niin kuin sitä vahvistusprosessia kanssa. Niin. Miten sä koet sen läsnäolon ja hetkessä olemisen, koska sehän on ristiriitaista sekin, kun täysin hetkessä periaatteessa ei voi olla, koska se hetki on jo mennyt. Mä mietin usein sitä, jos mä tykkään käydä salilla, mä tykkään lenkkeillä, mä tykkään lumilautalla, mä tykkään käydä saunassa. Ja sitten jos on tällaisia asioita vaikka tulossa ja mä odotan jo etukäteen ja mä etukäteen jo ajattelen, että nyt se mun nautinto tulee, että ole Pauli sitten läsnä, ota tästä kaikki irti. Ja sitten mä huomaan vaikka siellä saunan lauteella olevani, että nyt sä oot tässä hetki, tätä sä halusit, nauti, ole läsnä, niin mä en kuitenkaan ehkä pääse ihan niin syvälle siihen sen saunan nautintoa siinä hetkessä, kuin mitä mä olin etukäteen ajatellut, että miltä se sitten tuntuu, kun mä siinä oon, koska sehän lipuu kuitenkin koko ajan vähän pois se hetki. Se vähän menee, niin kun sitä yrittää, niin se vähän valuu sormiella. Niin. Se tuntuu siltä. Ja se ei mulle ikinä jotenkin resonoinut se, että hetkessä eläminen jotenkin. Että mulle se resonoi paljon parempi se ajatus, että mä oon enemmän läsnä historiassani ja tulevaisuudessani. Ja sitten mitä pidemmälle mä saan sitä niin kuin laajennettua sitä skaalaa, että mä oon mun menneisyys, mä oon edelliset sukupolvet, mä oon mun tulevat hetket, kaikki seuraavat sukupolvet. Jos mä saan sitä niin kuin laajennettua, niin silloin mulla on sellainen olo, että mä elän enemmän kuin vaan niin kuin, että mä yritän tarttua hetkeen, vaan että mä laajennan sitä perspektiiviä. Ja se on välillä, kun mä teen jotain, niin mä koitan ottaa, mikä mä tuossa meditaatiossakin vedin alkuun, että mä koitan ottaa sellaisen laajemman perspektiivin siihen olemiseen, että otan vähän sellaisen ylisukupolvisen ajattelun siihen, että mietinkin, niin kuin, että kenelle me puhutaan. Olisi ihanaa, jos me päästäisiin niin kuin sellaiseen sieluyhteyteen, että me puhutaan niin kuin jollekin menneille sukupolville ja tuleville sukupolville, että sille ajattomasti. Eli miten toi liittyy tuohon asiaan, mutta toi nyt nousi niin kuin. Osaatko sanoa, mikä sun tavoite on? Onko sulla tavoite? Elämässä. Mulla on niin kuin maallisia tavoitteita, sitten on emotionaalisia tavoitteita, mulla on fysiologisia tavoitteita, mulla on henkisiäkin tavoitteita on, että ne on niin kuin monelta tavalla suunnalta. Niin, ettei ole yhtä suurta tavoitetta, vaan on monien tavoitteiden summa. On monia tavoitteita, joo. Mutta kyllä se ehkä se yksi, mikä nitoo sitten, että elän mahdollisimman paljon ja on mahdollisimman totta itsessäni. Se tulen siksi, mikä mä olen. Eikä se, että mä yrittäisin olla ehkä joku. Tavoittelet sä sun tavoitteita? Joo, siinä on joku sellainen. Mä koitan saada tästä kiinni, mä en ihan, mulla ei ole valmista vastausta, mutta mä tavoittelen sitä, että mä olisin se,
että mä olisin sillä mun elämän polulla. Ja mä joudun vähän jotenkin siitä niin kuin välillä harhaan, niin mä tavoittelen sitä, että mä oon sillä oikealla polulla. Mä en edes niin kuin välttämättä halua tietää, koska mysteerissä on kivempi elää kuin sille jossain, että mä tietäisin, mitä tapahtuu. Mä en, niin kuin, mulla ei ole tavoite päästä johonkin, vaan mulla on se tavoite, että mä palaan siihen omalle polulle, mikä tuntuu sydämessä ja järjessä hyvältä, niin se on se mun tavoite, että mä palaan aina siihen, kun mä lähden vähän vinoa omasta elämästäni, että mä palaan siihen omaan elämään. Se on ehkä se niin kuin yhdistävä tavoite. Mikä sulla? Kun mä välillä mietin, että onko se tavoitteellisen elämän tavoittelu ristiriidassa sen läsnäolon kanssa. Ja mä en ole ihan varma. Mä en ole osannut asettaa itselleni kauheasti tavoitteita. Ja voi olla, että sen takia sä oot voittanut lumilautakisoja ja mä en edes ollut niissä kisoissa mukana, koska mä en ole asettanut samalla lailla tavoitteita itselleni. Ja sitten jos miettii, että mitä tavoitteita mulla on, ekana tulee mieleen joku suhde lapsiin, että millainen se suhde parhaimmillaan olisi. Että onhan sekin tavoite, mutta onko se semmoinen tavoite, mitä voi tavoittelemalla tavoittaa vai vain olemalla läsnä silloin, kun ne hetket niiden lasten kanssa on. Ja silleen mä ehkä suhtaudun kaikkiin muihinkin tavoitteisiin, että tavoitteet on enemmän kuin sanotettuja, ne on alitajuntaisia jossain tuolla lentelemässä ilmassa ja sit mun pitää virittäytyä tähän hetkeen ja tuntemaan tämä ja sitten mä saan ehkä niistä tavoitteista kiinni. Ja kun sä puhut alitajuisia, niin mitä sulle tarkoittaa? Sä oot puhunut kollektiivisesta tiedostavuudesta ja sä puhut alitajuisuudesta, niin mitä ne sulle tarkoittaa? Molemmat tarkoittaa jossain määrin varmaankin samaa asiaa. Eli meidän ympärillä olevia tunteita, signaaleja, mitä me ei oikein järjellä pystytä selittämään. Eli kaikkea, mikä on järjen ulkopuolella. Ehkä. En mä sitä näin määritellyt ennen, mutta sitä se ehkä on. Nimenomaan järjen ulkopuolella olemista. Muuten ehkä se ei olisi alitajuntaista. Ja kun tulee joku intuitio tehdä jotain, niin mistä se tulee sun maailmassa? Mä oon vähän liian Rick Rubin päissäni. Ei kuuntelin olla Rick Rubin päissä. Kuuntelin monta vuotta sitten ensimmäisen Rick Rubin haastattelun ja ihastuin ikihyviksi. Ja nyt eikö se ollut viime vuonna, kun siltä tuli se kirja, niin ennen kuin se kirja julkaistiin, kuuntelin, kun se kävi kaiken maailman podcasteissa puhumassa siitä kirjasta ja sitten se kirja tuli. Niin mä ajattelin tätä jo ennen kuin mä tulin tänne, että kun mä oon tosi taipuvainen, mä en tiedä kuinka monta tuntia mä oon kuunnellut podcasteja viime vuonna, mutta satoja tunteja ja lukenut kymmeniä kirjoja ja mä oon niin kuin taipuvainen usein ajattelemaan, että nyt tämä joku viisas sanoo täällä jotain ja sitten se on näin. Ja sitten niin kuin puhuttiin aikaisemmin, että se missio on olla, että voi olla, että se mitä Rick Rubin sanoo tai tämä kirjailija tuolla tai toi tuolla, niin ne pitää ottaa niin kuin vinkkeinä, semmoisina tieviittoina, että se ohjaa johonkin suuntaan. Voi olla, että se suunta onkin väärä ja sitten huomataan, että nyt käännytään tänne. Mä yritän olla ajattelematta, mitä Rick Rubin ajattelisi tuohon sun vastaukseen, vaan tai kysymykseen, mitä mä itse ajattelen. Mistä ne tulee? No, siihenkin mulla on 2 selitystä. Toinen selitys on, että
on olemassa joku tietoisuus, mitä ei ole kukaan vielä pystynyt kirjoihin ja kansiin laittamaan. Ja me ollaan, niin kuin aikaisemmin sanottiin, vain sen tietoisuuden portaaleja tähän maailmaan. Ja ne tulee sieltä sen tietoisuuden lähettäminä vinkkeinä, että käänny tonne tai tee tätä. Se on toinen mahdollisuus. Toinen mahdollisuus, jos mennään enemmän tänne biologiapuolelle, että eihän meidän aivojen toimintaa ole sitäkään. Sitä on mallennettu totta kai ja pystytään paremmin ja paremmin mallentamaan, mutta siellä menee jotkut vähän vinoon joskus, jotkut piuhat ja sähköt, niin nyt kun se ei mennytkään ihan niin kuin piti, vaan se meni vähän johonkin umpikujaan, niin ehkä se sieltä tuli se joku sytyke siihen, että oho, nyt mulle tulikin tämä ajatus ja tämä intuitio jostain asiasta, niin jompikumpi. Niin, ja sitten mitä Janit oli... Loppujen lopuksi onko sillä mitään väliä? Että mua niin kuin uteliaisuutta kutkuttaa tietää, onko tämä totta vai tämä totta, mutta mun päivittäisen elämän kannalta sillä ei ole mitään merkitystä, koska jos se tulee sieltä kollektiivisesta tietoisuudesta ja mä olisin 100% varma, että se on näin, niin muuttaisiko se mitään mun tämänpäiväisessä elämässä verrattuna siihen, että mä ajattelen, että se tulee sieltä aivokemiasta ja se on vain joku sähkösyöte, joka tuli johonkin aivoihin, joka sai mun päähän tällaisen ajatuksen. Mitä merkitystä sillä on mun päivittäiseen elämään, kun se nyt vaan sattui kuitenkin tulemaan se intuitio ja ajatus? No ehkä se on aika iso merkitys, että mitä tavalla kanavaa kuuntelee, kun mä olin sanomassa, että... Mä uskon molempiin kanaviin. Jani Tolin sanoi sen tässä podcastissa, että just puhu gut feelingistä, että miten ne jotkut vatsabakteerit viestittää meille ja saa syömään meitä jotain. Niin. Että seurataanko me joku vatsabaktereita, jos aletaan syömään sokeria, mitä mä oon vähän liikaa tehnyt. Tai sitten, että seuraako jotain korkeampaa tietoisuutta ja tekee sen mukaan asioita, paistaa yhdistelmää. Että silleen tavallaan jotenkin siitä vähän, että mitään ja kuuntelee, onko ne jotain esivanhempia, minkälaisia tyyppejä siellä on ollut, minkälaisia osapersoonia mulla, mitä mä valitsen kuunnella itsestäni, mitä puolia, niin musta sillä on ihan hitosti merkitystä. Että mä en ole vaan niiden vietävissä. Mä arvostan niitä signaaleja, tulee ne mistä tahansa. Elikkä ehkä lapsuudessahan erilaisuus on pelottavaa, erilaisia kiusataan, halu kuulua joukkoon ja ei halua olla erilainen. Sitten mun isä on aika tarkka ja tarkkanäköinen ja tarkkahuomioinen ja sitten se halusi myös tuoda niitä esille, että se ikään kuin opetti meitä lapsia, että jos jollain on ärrävika tai joku puhuu ruokasuussa tai pitää haarukkaa vähän niin kuin ns. Normaalista poikkeavia asioita, mutta on niin kuin opetettu huomaamaan ne. Mä huomaan sen tosi monen, että jos joku maiskuttaa jossain, niin mä voisin väittää, että 10 ihmiselle siinä tilassa sille ei mitään merkitystä, maiskuttaako, ja sitten mä niin kuin aina kuuntelen sen ja sitten se jotenkin häiritsee mua. Ja tästä mä yritän niin kuin A, opetella pois, että se häiritsisi mua, ja B, se, että erilaisuus on hyvä asia eikä huono asia. En mä koskaan ajatellut, että erilaisuus olisi huono asia, mutta se niin kuin erilaisuus itsessä ja semmoinen, että mä en todellakaan pyri menemään kohti keskiarvoa ja normaalia. Se ehkä siinä korporaatiomaailmassa ja tästä työelämässä mua välillä vähän niin kuin ärsyttääkin, että työmaailmassahan ei kuitenkaan palkita riskinottamisesta ja erilaisuudesta, vaan palkitaan sellaisesta riskin kaihtamisesta ja varman päälle pelaamisesta. Ja se ei ehkä ole tämän elämän tarkoitus kuitenkaan. Varman päälle pelaaminen. Mikä jos se on varman päälle pelaaminen, niin mikä sulle on elämän tarkoitus? Se, mitä mä sanoin aikaisemmin, niin mä määrittelen se itselleni, että elämän tarkoitus on vahvistusharhasta pois pyrkiminen ja itsensä avoimena pitäminen, että ehkä vastakohta, että mä oon epäonnistunut mun elämässä
mä aina ajattelen sen niin, että mä en tiedä miksi, mutta ehkä jostain leffoista on semmoinen amerikkalainen porch, semmoisen omakotitalon edessä semmoinen leveä, missä on se kiikkustuoli. Ja sitten mä ajattelen, että mä oon siinä kiikkustuolissa siinä porchilla, katon elämääni taaksepäin, että jos mä olisin niin kuin yhtään kyyninen, niin silloin mä olisin epäonnistunut. Mutta jos mä pystyisin olemaan siinä silleen, että nyt lapset tulee ja ne on tätä mieltä ja sitten toi on tota mieltä ja toi näyttää tolta ja toi tulee tuolta ja täällä tapahtuu tätä, että no siitä on lähettävä, että tähän on tultu ja tässä nyt ollaan ja näin on asiat ja näillä mennään. Se on ihana se tavoite, että ei ole kyyninen kiikkutuolissa. Mä dikkaan tuosta yhdestä sun elämän tavoitteesta. Sulla on tavoite, kun sä sanoit tuossa aikaisemmin, että sulla ei ole tavoitetta. Nyt on ihan hito hyvä tavoite. Mikä voisi auttaa Paulia pysymään ei-kyynisenä? Ettei tartu sellaisiin uskomuksiin, että näin asiat on ja näin ne tulee aina olemaan ja tämä on oikein. Vaan kyseenalaistaa sitä, mikä on oikein. Toi kuulostaa ehkä, että totta kai on oikein, että muille ei pidä tehdä pahaa, mutta enemmänkin sellaisia uskomusasioita, että no esimerkiksi miksi me täällä ollaan, niin ei kai siihen ole varmaa oikeaa selitystä. Ja niin kauan kuin sitä ei ole, niin peli on aika auki. Mietit itse ehkä, että se miten pysyy ei-kyynisenä, kun vähän välillä huomannut, että alkaa vähän kyynistyä. Ja sitten jotenkin, mä voin olla vähän terapian päissäni, mutta... Miten se näkyy, että sä alat kyynistyä? Se näkyy, että mä alan vähän harmaantua. Silloin kun mä olin kipeä, niin mä olen vähän harmaantua ja mun vähän elämän ilo alkoi katoamaan. Ja nyt kun mä olen terveenä pitkään, kun mä olin monta vuotta siinä kroonisessa migreenissä näin ja ruuhkavuosissa, niin mun olemus alkoi harmaantumaan silleen, että mä aloin niin kuin katoamaan johonkin taustaan. Ja sitten kun mä aloin taas näkeä tavallaan elämän värejä enemmän, kun mä tervehdyin, niin sitten on helpompi nauttia kaikesta uteliaisuudesta kuin silloin, kun on feidaantunut johonkin kärsimykseen. Mä koen, että se on tosi merkityksellinen se kärsimys, mikä on ollut, mutta on tämä ihan hitosti kivempaa olla terve kuin kärsivä. Niin. Mutta mä jatkan vielä tuohon, että miten ei kyynisty. Mä koen ehkä itse, että se on just niiden tarpeiden täyttäminen ja silloin kun on ollut harmaa ja feidaantunut taustaan, niin on tarpeet jäänyt täyttymättä. Ja ehkä just emotionaaliset tarpeet, fysiologiset tarpeet, psykologiset tarpeet, hengelliset tarpeet, niin kuin jotenkin se niiden tarpeiden täyttyminen. Ja kun mä täytyn niistä, tiedostan ja täytyn niistä, niin se musta se vuotaa se tavallaan se rakkaus myös muille. Ja se tulee mun mielestä ehkä sitä kautta. Ja se on myös jollain tavalla, että elämässä on mulle kyse myös jollain tavalla siitä niin kuin tarpeiden ymmärtämisestä, niiden täyttämisestä ja toisten tarpeiden täyttämisestä. Niin. No, tarpeetkin on mielenkiintoinen. Vääränlaiset tarpeet on varmaan se, mikä on johtanut sotiin ja väkivaltaisuuksiin ja että pitääkö tai mennään enemmän semmoiseen buddhalaiseen ajatteluun, että me ei niin kuin tarvita mitään vai tuleeko sieltä tarpeiden tyydytyksestä sitten joku onni, epäkyynisyys vai onko se ratkaisu siinä, että pyrkii siihen, että on mahdollisimman vähän niitä tarpeita. Mutta tähän liittyy ehkä vähän se, sä et nyt maininnut sitä niinkään, sä puhuit jossain kohtaa, että jotain sanoit, että mulla on hyvä ura tai näin, mutta silloin kun me puhuttiin ennen kuin mä tulin tänne, niin sanoit, että sä haluat puhua myös menestyksestä,
Ja jotenkin sä mainitsit, että mä olin sun mielestä menestynyt tai muuta. Ja se oli semmoinen, mikä hätkähdytti mua jollain tapaa. Mitä menestys sun mielestä on? Sika hyvä kysymys. Mä ehkä kommentoin eka vielä tohon, kun jäi niin toi, että ne tarpeet myös, jos sä puhuit siitä hengellisestä buddhalaisuudesta, niin mä koen, että ne hengelliset harjoitukset ja harjoitteet, niin ne rauhoittaa niitä tarpeita, että niitä on helpompi tyydyttää. Ne tavallaan, että jos mä pahdan menemään tuolla kierroksilla, niin ne tarpeet on aika isot. Ja kun mä rauhoitun, meditoin, hengitän, niin ne tarpeet niin kuin ikään kuin pienentyy. Ja niitä on helpompi täyttää. Kyllä. Ja se silti ne niin kuin tulisi olla täytetty, mutta niillä harjoituksilla voi. Joo, niin tosta mä oon samaa mieltä. Ja se on ehkä ihan uusi oivallus ja sen takia just niin kuin niiden hengellisten harjoitusten tekeminen on sen takia tosi tärkeää, mitkä on itselläkin usein jää tekemättä. Mutta mä koen, että myös tämä podcast ja keskustelu on jollain tavalla mulle hengellinen harjoitus. Tämä vie sinne tilaan, missä mä haluan olla. Ja mun pitää sanoa, että se on myös sun podcastien kuunteleminen on hengellinen harjoitus ja itselle. Mä oon tykännyt näistä tosi paljon ja oon kiitollinen, että sä teet tätä. Kiitos, tosi kiva kuulla ja kiitos supportista kanssa, niin mitä sä oot kanssa laittanut. Se tuntuu hyvältä. Joo, mutta mä en laita sitä sen takia, että mun mielestä Jukka on hyvä tyyppi ja ansaitsee lisää kuuntelijoita. Se pitää paikkansa myös, mutta mä oon aidosti nauttinut niistä keskusteluista, mitä on täällä ollut. Ja se sun yksi lause on jäänyt mulla tosi mä en nyt muista sitä sanatarkasti sitä lausetta, mutta se, että tehdä itsensä mahdollisimman avoimeksi ja näkyväksi, niin sitä kautta voi löytää kaltaisensa. Jotenkin näin sä sen sanotit. Ja se resonoi mulla tosi voimakkaasti, että jos mä haluan luoda yhteyttä ihmisiin, joiden kanssa mä voin kokea syvää yhteyttä, niin ei kai se ole mahdollista, jos en mä signaloisi sitä, mikä mä oon. Niin. Ja tulla siksi, mikä mä olen, on ollut itselle se ehkä se yksi menestymisen mittari, että mä oon se, mikä mä oon, enkä se, mikä mä haluan olla, vaan että mä osaan tulla siksi, mitä kaikki puolet musta on. Ja että se häpeä, sä puhuit siinä alkuun kanssa, puhuit jotenkin vähän, että hävettää se, mitä on 10 vuoden päästä, mitä et on, niin kuin kokee siitä häpeätä, mitä on ollut. Mutta jos on niin kuin mahdollisimman paljon se, mikä on, niin mä uskon siihen, että mä en tule kokemaan häpeätä 10 vuoden päästä, jos mä oon mahdollisimman rehellinen se, mikä mä nyt oon. Ja toi on ehkä yksi menestymisen mittari, kun heikkouksineen ja vahvuuksineni oon, niin tiedän, mitä mä olen ja olen sitä. Mä oon tosta samaa mieltä ja silleen vähän eri mieltä, että jos saa elää vaikka 80-vuotiaaksi tai 90-vuotiaaksi tai mitä ikinä, niin mulla on nyt tosi vahvasti semmoinen olo, että mä oon henkisesti, jos ei tule sairauksia tai muuta, niin mä oon parhaimmillani silloin, kun mä kuolen. Et silloin mä oon ymmärtänyt eniten tästä ja ehkä se, mitä mä nyt kuvittelen ymmärtäväni tai osaavani, ja nyt mä siis henkisesti, missä tilassa mä kuvittelen olevani, niin ehkä mä katon sitä 80-vuotiaana, että voi sitä Paulia, kun se oli vielä niin nuori ja naivi ja ei vielä ymmärtänyt. Niin sitä mä tarkoitan sillä häpeällä. Enhän mä nyt pysty olemaan yhtään enemmän sitä, vaan mä oon nyt vaan tämä. Mutta siinä suhteessa mä voin ajatella, että olihan se aika keskeneräinen. No niin, kyllä se varmaan me tullaan olla keskeneräisesti. Mitä enemmän opiskelen, säkin paljon luet ja jotenkin itsellä se tulee aika vahvasti se, niin kuin, vaikka se on klisee, että mitä enemmän mä opiskelen, niin sitä enemmän mä ymmärrän. Että joka viikko tulee jotain ihan mielettömiä uusia konsepteja ja teorioita, mitä tässä terapiaopiskelussakin opiskellut, niin kuinka paljon on kaikkea sellaista, mitä ei tiedä, että se on ihan himmeetä. Maailmassa on paljon enemmän asioita, mitä me ei tiedetä kuin me tiedetään. No, todella. Ja ihan kollektiivisestikin. Niin, maailmattomuudessakin on aika, niin. Tuntuu, että ehkä tämän verran niin kuin, mikä mieli on, mikä ihminen on, niin siitäkin mä luulen, että aika vähän me
tiedetään, mutta silti Tosi pieni vähän. muutoskin, murunen muutosta, niin on niin vaikka voi aiheuttaa aika iso muutos itselle, jälkikasvulle, lapsille, perheelle, ja se on ehkä yksi menestyminen, ja mä koen, että mä oon siinä onnistunut aika hyvin, että on hyvä yhteys lapsiin. Sen mä koen, että oli ne sitten niinku, ketkä läheiset ihmiset on tärkeää, että se yhteys säilyy. Niin se on mulle yksi menestymisen mittari kanssa. On paljon muita, mutta tämä tuli ehkä ekana mieleen. Mikä sulle? Mulla sekoittuu ehkä tässä omassa ajattelussa just tällä hetkellä menestyminen ja merkityksellisyys. Ja varmaan ne liittyy vahvasti toisiinsa, mutta merkityksellisyydestä ekaksi. Että niin kuin puhuttiin jo aikaisemmin, että toinen puoli merkityksellisyydestä on, että mulla ei ole mitään merkitystä. Tai mulla ei ole yhtään sen enempää merkitystä kuin millään muullakaan. Ja sitten taas sen vastakohta on, että ei ole millään muullakaan yhtään enempää merkitystä kuin mulla. Jolloin tässä elämän ketjussa me ollaan kaikki ihan yhtä merkityksettömiä tai ihan yhtä merkityksellisiä. Että ei Nelson Mandela tai Elon Musk ole tippaakaan merkityksellisempiä kuin Jukka tai Pauli, vaikka niistä kirjoitetaan enemmän kirjoja ja ne on aiheuttanut siinä omassa elinpiirissään suurempaa hyvää tai suurempaa vaikutusta tai suurempaa jotain, mutta se elämänpolku, joka on johtanut siihen, on uniikki elämänpolku, joka vain heillä voi olla, johon on vaikuttanut Jagga, johon on vaikuttanut se, mihin perheeseen on syntynyt, johon on vaikuttanut kaikki, mihin kukaan muu ei voi mennä siihen samaan. Jolloin meillä on tämä elämä ja se vaikuttaa meidän ympäristöön, joka taas sitten vaikuttaa sen ympäristöön, jolloin me kaikki vaikutetaan toisiimme. Ehkä sekin tuo sitä uteliaisuutta, että mihin mä voin vaikuttaa ja miten. Ja mikä on, mä tykkään katsoa asioita tai ainakin yrittää katsoa asioita siltä joltain sielutasolta, niin että mikä on minkäkin sielun tehtävä, että mistä me sitä voidaan tietää. Ja mikä, jos uskoo uudelleen syntymään, niin mikä tämä trippi tässä elämässä on, mikä on ollut edellinen, mikä on seuraava. Että jotenkin se, kun laajentaa sitä näkökulmaa vähän silleen syvempään ja laajempaan tasoon, niin se jotenkin, että se merkitys kanssa muuttuu, että me ei voida tavallaan tietää muuta kuin olla sun tukena toteuttamassa sun tehtävää ja toteuttaa sitä itse. Se on ehkä jollain tavalla kanssa merkitystä. Mutta mitä se menestys on? Ainakaan se ei ole rahaa. Raha voi olla mittari jollekin menestykselle. Että jos vaikka perustaa firman ja se ei tee riittävästi rahaa ja menee konkurssiin, niin ei se nyt välttämättä ole kauhean menestynyt, ellei se ole saanut sit vaikutuksen joihinkin ihmisiin, jotka on siellä ollut, jotka sitten muuttaa elämänpolkua johonkin ja menestyy sitten omillaan jossain muualla. Se ei ole statusta. Se on varmaan tosi monen asian summa, joka loppujen lopuksi kiteytyy siihen, että koet sä, että sulla on hyvä olla niiden valintojen kanssa, mitä sä oot tehnyt tähän pisteeseen asti, ja toisaalta koetko sä, että sulla on riittävästi valintoja vielä tehtävänä, että sä oot semmoisessa vapauden tilassa, että sä voit valita. Sä voit valita sellaisia asioita, jotka on sulle merkityksellisiä ja sun ympäristölle. Kai se on aika hyvä mittari kanssa, mikä sä sanoit, että siellä terassilla kiikkustuolissa niin ei ole katkeroitunut. Kai se on menestystä. Parhaimmillaan ehkä. Kyllä.
Ja siihen liittyy tosi moni asia. Mä täytän nyt 46. En tiedä, koska mä sain tämän päähäni. Mutta joskus mä ajattelin, että sit kun mä täytän 50, mä haluan Alpeilta vuokraa semmoisen ison mökin ja kutsua sinne kaikki lapset ja niiden sen hetkiset tyttöpoika tai muun sukupuoliset ystävät. Ja että me ollaan kaikki siellä ja että meillä on hyvä olla. Se on menestymistä. Se on kyllä parasta. Tälleen kun perheellisen polun on valinnut. Niin, nimenomaan kun hyvä lisäys, koska kaikki ei niitä lapsia halua ja valitettavasti kaikki, jotka haluaa, ei niitä voi saada. Joskus tämmöisenkin teorian kuulin, että jos me ajatellaan, että on kollektiivinen tietoisuus, ja nyt meidän on ehkä vaikea ajatella, että Jukka ja Pauli, ajatellaan, että se kollektiivinen tietoisuus on nyt tässä puu, näin mä sen niin kuin visualisoin. Ja nyt sen puun yksi oksa on Jukka ja toinen oksa on Pauli. Ja nyt ne kokee tämän saman maailman, missä ne elää, mutta ihan eri lähtökohdista kuin, niin kuin ne oksat kokee. Tai sanotaan, että toinen oksa on tuolla, niin se ehkä visuaalisesti näyttää paremmalta. Se ympäröivä maailma on sama, mutta meidän kokemus siitä on erilainen, koska me ollaan eri paikoissa me oksat. Niin periaatteessahan lapsi tämän teorian mukaan on sun itse kehittämä oksa. Että sun oksasta sä itse teet haaran, joka on täysin susta lähtöisin tai 50%. Ja se kokee tämän maailman jollain tapaa. Eli sä luot ikään kuin luomalla lapsen, sä luot itsellesi uuden portaalin kokea tätä maailmaa. Sen takia se varmaan on meille niin merkityksellistä, että me saadaan lasten kautta yksi lonkero lisää kokea tätä maailmaa, vaikka se kokeekin sen täysin itse, mutta jotenkin se on osa sua ja sä koet sitä myös vähän sen kautta. Mä mietin, että kumpaan mä lopetan. Että mä haluaisin olla vähän yliajalla jo, mutta ei se haittaa, ei tässä ole mitään sääntöjä. Mutta mulla kiinnostaisi niin lopetusaihe ottaa, että luodaanko me sulle tavoitteita vai puhutaanko me rakkaudesta vielä hetki, muutama minuutti. Kumpi vetoo? Puhutaan rakkaudesta. Okei. No mitä sulle on rakkaus? Mä haluaisin rakastaa kaikkia ja kaikkea. Ja mä koen, että uteliaisuus ja rakkaus on jostain samasta lähteestä. Et se uteliaisuus on yhteydessä siihen, ja arvostus. Et mä oon utelias, koska mä arvostan kaikkea, mitä täällä maailmassa tapahtuu, ja kun riittävästi arvostaa, niin rakastaa. Ja sitten toisaalta mä oon ollut enemmän, mutta mussa on edelleen sitä mustasukkaisuutta ja sellaista omistuksen halua omaan rakkauteen, siihen kaikista läheisimpään rakkauteen. Mä en tiedä, mitä rakkaus on. Mä tunnen rakkauden. Tunnen rakkauden mun puolisoa kohtaan, mä tunnen rakkauden mun lapsia kohtaan. Ja oli hyvä itse asiassa Laura Saarikoski meidän lasten kasvattamat podcastissa sanoi, että silloin kun se sai lapsia, se ajatteli, että se rakastaa niitä. Ja sitten sille tuli yllätyksenä, kun lapset syntyi, että hei, nehän rakastaa myös mua. Ja mäkään en ollut varsinaisesti ehkä ajatellut sitä, että
Että kun mullekin oli itsestään selvää, että mä tuun rakastamaan mun lapsia, niinhän sen kuuluu olla. Mutta nyt varsinkin näiden, ehkä on mennyt ennen niin vauhdilla eteenpäin eikä osannut pysähtyä tarpeeksi. Mutta tällä hetkellä, kun mun tytär, kun ei niin, että se sanoo, että se rakastaa mua, kun mä tunnen, että se rakastaa mua, niin eihän mikään tunne maailmassa ole parempi. Ja kun sä sanot, että mä rakastan sua, niin mitä sä sillä tarkoitat? Että mä haluan sulle niin paljon hyvää, kun maailma vaan voi sulle tarjota. Ja siinä mielessä mä haluaisin rakastaa kaikkia ja kaikkea, koska haluaisin kaikille niin paljon hyvää, kun maailma voi vaan heille tarjota. Ja mikä on esteenä? Ei mikään. Se rakkautta, pitää vain ymmärtää, että rakkautta on erilaista, että rakastan mun lapsia eri lailla kuin mun kavereiden lapsia tai mun vaimoa eri lailla kuin jotain random naista, joka tulee vastaan, mutta ei se, että se rakkaus on erilaista, tarkoita sitä, ettenkö voi rakastaa. Niin. Ehkä jollain tavalla yhteyttä myös se rakkaus on hyväksymistä ja yhteyttä silleen, että jos puolisoa kohtaa, siinä on yhteys seksuaalisella tasolla, emotionaalisella tasolla, monella eri tasolla ja henkisellä tasolla ja ihan sillä niin kuin fyysisen maailman tasolla. Ja jotenkin nyt ehkä on vahvasti se, että se rakkaus on yhteyttä. Rakkaus on yhteyttä, arvostamista, hyvän tahtoisuutta. Mä en ehkä ennen ajatellut, kun sä kysyit, että mitä rakkaus tarkoittaa. Siinä hetkessä, kun sä kysyit, näin lapseni silmi edessä ja mietin, että mä sanon sulle, että mä rakastan sua, niin kyllä mulla niin kuin ikään kuin vilahti sen koko elämä mun silmien edessä ja mä toivoin, että kävispä kaikki hyvin. Kiitos Pauli. Kiitos. Tämä on ollut hyvä hetki. Hyvää vointia.